tahansa tässä on aivan loiva paikka. Ja olihan komea henkilökohtainen suoritus. Sinä pikkasen kotijoukkue nukkuu ja näin Westerinen. Kuusela pinta. Siinä kyllä mainio, mainio. Vaikka unelmo uskesi, mihin ratkaisut tuntis. Joko Sipilä lähtee. Monilta taitavat pyöräytykset. Sieltä kun se laukaus lähtee, pallo on häkissä, ottelua tasan, Joakim Lund tasoittaa ottelu 5-5, 18-51 on pelattu. Ja... peli siihen keskustaan ja Harjula nostaa sitten ohi Hasun. Erinomainen peli. Tältä kentältä ja kyllä siellä syttyy myöskin Indiansin vaihtopenkki. Aivan upea maali. Liponen kauniilla käsillä ja Vili Liponen! Vili Liponen! Herra jestas, mikä maali! Siinä! Kainulainen. Astala vetää laatua. Tämä näkyy ja toimittaa pallon toiseen suuntaan. Ei! Oi, oi, oi! Heikkinen! Ja mikä avaus sieltä tulee? Johansson alaspäin. Sitten Santeri Lindfors. Tämän lastikka kuitenkin katkaisee. Ottaa Johanssonin mukaan. Ja Johanssonin laukaus on taas siellä! Se on aina siellä, kun Sami Johansson pääsee täräyttämään. Nivala pelaa maalin kulmalle nousevalleen.